No niin, arvoisat professorit ja muut tiedon ystävät, näiden juhlaseminaarin mainioiden esitysten jälkeen on hienoa päästä esittämään yhteenvetoa kysymyksestä, onko tiedolla tulevaisuutta. Ja teen sen piirtämällä joitakin historiallisia kaaria, jotka tuovat esiin sellaisia tekijöitä, jotka ovat olleet joko suotuisia tiedon asemalle tai sitten tietoa uhkaavia. Ja uskoakseni nämä tekijät on sellaisia, jotka edelleenkin vaikuttavat omassa ajassamme ja tulevaisuudessa. Lähden liikkeelle ranskalaisen positivistin Auguste Comten kuuluisesta kuvauksesta siitä, minkälaista on ihmiskunnan historia. Comte erotti kolme aikakautta. Ensin teologinen tai uskonnollinen kausi, jossa uskotaan fiktiivisiin luonnon henkiin ja persoonallisiin jumalahahmoihin. Metafyysinen, filosofinen kausi, jossa nämä persoonalliset jumalat korvataan abstrakteilla voimilla ja periaatteilla. Erilaiset luonnonfilosofian ja systemaattisen filosofian järjestelmät ovat tästä esimerkkejä. Ja sitten positiivinen tieteellinen aikakausi, jossa tiede kuvailee havaittavia ilmiöitä ja niiden lainomaisia suhteita. No, tämä Comten positivistinen näkemys edustaa aika naivissa muodossa edistysoptimismia ja tieteisuskoa. Ja tämä näkyy ehkä ainakin kahdessa tärkeässä asiassa. Comte uskoo, että nämä kolme kehitysvaihetta ovat ajallisesti peräkkäisiä. Ollaan teologia lapsuudessa, metafyysikkoja nuoruudessa ja tieteilijöitä miehuudessa, hän sanoo. Eli tämä on tämä niin kuin peräkkäisyysoletus, jolloin tiede ikään kuin tulee syrjäyttämään ja korvaamaan täysin tämän uskonnon ja metafysiikan. Ja toiseksi Comte uskoi, että tämä positiivisen havaintotiedon jatkuva kasvu on tämmöistä kumuloituvaa varman tiedon keräytymistä. No, tieto sellaisena kuin antiikin filosofit sen käsittivät, ja juurena oli tietysti se murros, jossa luonnonfilosofit lähtivät etsimään tietoa järjen avulla myyttien ja uskonnon sijaan, niin tältä pohjalta kreikkalaiset viisauden ystävät määrittelivät tiedon ja tieteen, kreikan episteeme, latinan scientia. Platonin kuuluisen määritelmän mukaan tieto on tosi uskomus, johon liittyy perustelu. Ja tällähän halusi erottaa tiedon erehdyksistä tämän totuusehdon kautta, ja sitten perusteluehto erottaa tiedon luulosta. Aristoteles lisäsi tähän sen, että tämmöisen faktatiedon lisäksi tieteessä pyritään selityksiin, vastaamaan miksi-kysymyksiin ja sitä kautta ymmärrykseen. No, tieteen ja tämän filosofian kehityksessä oli kuitenkin niin kuin kaksi ääripäätä, jotka omalla tavallaan uhkaavat tiedon asemaa. Toisaalta oli skeptikkoja, jotka jyrkässä muodossa väittivät, että kaikki käsitykset maailmasta ovat vain luuloa, kreikan doksaa, ja siten tieto on mahdotonta, ja siksi on kokonaan pidättäydyttävä kannanotoista. Ja tämän tapainen ajatus saattoi johtaa tämmöiseen tieteen vastaisuuteen ja tieteen kieltämiseen. Ja toisaalta sitten liiallinen tiedon varmuuden ja erehtymättömyyden oletus johtaa dogmatismiin, ja monet rationalistisen ja empiristisen filosofian koulukunnat, voi sanoa, että syyllistyivät tähän ehdottoman varmuuden kyseenalaiseen oletukseen, ja tästä taas seuraa tieteen pysähtyneisyys. Se näkyi keskiajan filosofian ja katolisen kirkon välisessä synteesissä, jossa aika pitkälle ajateltiin, että scientia on jo valmiin olemassa olevan tiedon hallussapitoa, järjestämistä ja opettamista. Ja tämä antiikin ajattelijoiden auktoriteetiksi kohottaminen johti semmoiseen sisäiseen dogmatismiin, samalla kun kirkko sensuroi uusien ideoiden esiin tuomista. Uuden ajan alun tärkeä
murros olikin siinä, että tieteen käsitys muuttui siinä, että tieteen tehtävä ja tieteen metodin tehtävä on nimenomaan uuden tiedon etsintä tutkimuksen avulla. Tieteen vallankumous toteutti tätä käytännössä ja filosofit Bacon ja Descartes toteuttivat sitä niin kuin tieteen metodin ja tieteen ideologian tasolla. Oman käsitykseni mukaan hyvän kompromissin tämmöisen skeptisismin ja dogmatismin väliltä löysi sitten amerikkalainen pragmatismin perustaja Charles Peirce 1800-luvun lopulla. Hän kutsuu tätä kantaa fallibilismiksi. Se lähtee siitä, että ihminen on erehtyväinen ja myöskin tiede on erehtyväinen, mutta tiede on itseään korjaavaa. Tiede on ytimeltään dogmeja, auktoriteetteja ja ennakkoluuloja vastaan, myös tätä sisältä tulevaa dogmatismia vastaan, mutta kaikki tieteellinen tieto on periaatteessa tarkistettavissa ja korjattavissa. Myös tieteen metodia voidaan parantaa ja tutkimus perustuu tiedeyhteisön kriittiseen keskusteluun. No, tältä pohjalta voi sanoa, että Comte itse oli niin kuin ongelmallinen tässä positivismin ohjelmassaan siinä, että hän halusi rajoittaa tieteen tämmöiseen yksinkertaiseen puhtaaseen havaintotietoon. Ja tätä voi pitää tämmöisenä liioiteltuna hätävarjeluna. Tarvitaan myöskin rohkeita teorioita, havaintoja selittämään. Tieteen pitää sietää sitä epävarmuutta, joka liittyy siihen, että uusia teorioita voidaan kumota ja tapahtuu myöskin tieteen vallankumouksia, niin kuin Karl Popper ja Thomas Kuhn molemmat korostivat omissa käsityksissään. Silti tällainen kriittinen, realistinen näkemys tieteestä totuuden etsintänä voi olla skeptisismia vastaan, koska tiedolla on varmuuden asteita, tieto on enemmän tai vähemmän todennäköistä ja tiede edistyy lähestymällä totuutta. No, mitä tapahtui sitten metafysiikalle, joka Comtin tässä kolmen tason järjestelmässä oli se toinen vaihe, joka tieteen piti ylittää? 1900-luvun filosofiassa on ollut hyvin tärkeitä vaikutusvaltaisia suuntauksia, jotka tähtäsivät kaiken metafysiikan hylkäämiseen. Looginen empirismi, luonnollisen kielen filosofia ja dekonstruktionismi, kaikki omalla tavallaan ovat pyrkineet kumoamaan ja purkamaan näitä metafysiikan järjestelmiä. Kuitenkin, kun katsoo tätä tieteen kehitystä tämmöisen kriittisen realismin näkökulmasta, niin tieteellä on ainakin väliaikaisia metafyysisluontoisia oletuksia, tämmöisiä paradigmoja, mutta ne voivat sitten kuitenkin tieteen edistyessä tulla vaihdetuksi ja korjatuiksi. Ja nykyfilosofiassa voi sanoa, että metafysiikka jatkuu tämmöisten ontologisten olemassaoloa koskevien kysymysten systemaattisena tutkimuksena. No, tieteen asemaa tai tiedon erityistä merkitystä tietysti korostettiin valistuksen ohjelmassa, jossa lähdettiin siitä, että ihmismielen luulot on korvattava perustellulla tiedolla ja tiede muodostaa perustan maailmankuvalle. Tämä oli osaltaan Comten ohjelman taustalla. Ja sitä ilmensivät ne suuret synteesiyritykset, joita tehtiin kaiken inhimillisen tietämyksen kokoamiseksi 1600-luvulla Comeniuksen Pansofia, 1700-luvun ensyklopediat ja siihen liittyvä edistysusko. Ja tärkeää tässä valistuksen perinnössä oli ajattelun vapauden korostaminen ja se, että ihmisen täytyy rohkeasti voida käyttää omaa järkeään. Valistus kuitenkin taas jälleen sisältäpäin on joutunut niin kuin itsekritiikin kohteeksi. Adornon ja Horkheimerin kuuluisa valistuksen dialektiikka katsoi, että tiede on pettänyt valistuksen ihanteet rajoittumalla vain tekniseen järkeen ja välineelliseen rationaalisuuteen. Ja Foucault analysoi tätä tiedon ja vallan suhdetta myöskin samassa hengessä. Suomessa akateemikko Jori Henrik von Wright
arvosteli tieteellis-teknistä elämänmuotoa ja sen tuottamaa ympäristökriisiä. Eli tämä on yksi tähän tiedon kasvuun selvästi liittynyt tämmöinen sisäinen vaaramomentti, vääränlainen rajoittuminen tietynlaiseen välineelliseen tietoon. Ja tämän vastapainoksi tarvitaan humanistista perustutkimusta, täytyy vaalia tieteen ja tekniikan etiikkaa, mutta Suomessa ansiokkaasti tehdään tutkimus- ja eettisen neuvottelukunnan toimesta ja on edistettävä vastuullista tiedon soveltamista isänmaan ja ihmiskunnan parhaaksi. Tämä on se vanha velvoite, joka sisältyy sivistysyliopiston tehtävään ja on myöskin nykyisessä yliopistolainsäädännössä. No myöskin tähän tieteen sisäisiin tiedon kehityksen uhkiin liittyy tämmöinen äärimmäinen relativismi, jossa uskotaan, että elämme jonkinlaista yhteismitattomien kielipelien postmodernia aikaa, jossa ei ole eroa tieteellä ja voodoolla, niin kuin Paul Feyerabend sanoi. Ja tästähän syntyi 1900-luvun viimeisellä vuosikymmenellä niin sanottu tieteiden sota, science wars, jossa erilaiset antirealistiset, relativistiset ja konstruktivistiset näkemykset niin kuin sisältäpäin kyseenalaistivat koko tieteen episteemisen aseman. Ja johtopäätöksenä se, että tieteellä ei ole tai ei saa olettaa olevan mitään etuasemaa muihin uskomuksen muodostamisen tapoihin verrattuna. Tästä on seurannut se ilmiö, johon itse asiassa Timo Harakkakin keskustelussa viittasi, tämmöinen tekopyhä balanssi, jossa aina tuodaan keskusteluissa esiin joku tieteellisen asiantuntemuksen edustaja ja sitten vastakkaisen kannan edustaja, jossa tämmöinen mutukäsitykset ja tieteellinen evidenssi joutuvat omituisella tavalla vastakkain. Sosiaalisen median olematon julkaisukynnys, vihapostit ja muut liittyvät myöskin näihin ilmiöihin. No, tämmöisen relativismin vastapainona meillä kuitenkin on erityisesti Suomessa nähtävissä tämä edelleen vahva koulutusmyönteisyys, laaja luottamus tieteeseen. Englanniksi puhutaan käsitteestä public understanding of science, ja tätä tiedebarometreissakin mitattua asiaa Suomessa voi edelleen pitää vahvana, vaikka monissa maissa juuri tähän asiaan liittyy jännitteitä. No tämän asian huolehtimisesta vastaa osaltaan tiedevalistus, ja me tarvitsemme myönteisiä esimerkkejä tieteen soveltamisesta päätöksenteossa, johon on myös tämän päivän keskusteluissa ajankohtaisesti viitattu. Eli nämä positiiviset tieteen sovellutukset tuovat myöskin omalta osaltaan tukea tieteen asemalle. No mitä on sitten tapahtunut näille Comten kolmijaon ensimmäisille elementeille, johon liittyy taikauskon ja uskonnon käsityksiä? No tässä voi varmaan arvioida, että Comte oli väärässä siinä oletuksessa, että tiede täysin syrjäyttäisi nämä ilmiöt. Tiede ja uskonto ovat yhdessä olleet samassa rintamassa taikauskoa vastaan. Tämä oli Turun Akatemian perustamisen yksi tarkoitus, kitkeä kansanomaiset taikauskoiset käsitykset, niin kuin piispa Rothovius avajaisjuhlassa 1640 sanoi. Mutta tästä valistuksesta huolimatta vanhat taikauskon muodot edelleen elävät keskuudessamme. Magia, noidat, voodoo, okkultismi eivät ole kadonneet, selvänäkijät ja ihmeparantajat edelleen ilmoittavat palveluistaan sanomalehdissä. Hengen ja tiedon messuilla tarjotaan erilaisia New Age-oppeja ja uusia uskontoja perustetaan, niin kuin Karhun kansa Suomessa tässä hiljattain.
Ja nämä taikauskon muodot usein esiintyvät ikään kuin tieteen salakaavussa ja esiintyvät jonkinlaisina rajatietona ja oppeina, logioina, sofioina ja tätä kautta etsivät itselleen sitä arvonantoa, jonka tiede ja tieteeseen liittyvät käsitykset ovat saaneet. Vastapainona tällaiselle pseudotieteiden levittämiselle meillä on toiminut Skepsis ry, joka on jakanut huuhaa palkintoja näissä asioissa. No toinen Compton listalla ollut asia oli uskonto, ja tiedehän oli keskiajalla katolisen kirkon kontrolloima, sensuuri kielsi filosofisia oppeja ja Raamattua tulkittiin kirjaimellisesti. Kuuluisat yhteenotot tieteen ja uskonnon välillä tapahtuivat 1600-luvun alussa, ja uskonto usein, niin kuin tässä tieteen historiassa on nähty, vakavana uhkana tieteelle ja tieteen vapaudelle. On vähän huvittavaakin nähdä, miten Comte itse, joka uskoi siis tieteen syrjättävän uskonnon, niin kehitteli omaa positivismiaan sellaiseksi, että siihen liittyi kirkollisia rituaaleja muodostavia, muistuttavia asioita. Hän julkaisi positivismin katekismuksen ja siihen liittyvän kalenterin, positivistisen kirkon tai temppelin, pohjapiirroksen, ja tämän kalenterin kuukaudet ja temppelin kappelit omistettiin tieteen suurille sankareille, niin kuin Newton ja muut. Eli hän halusi tämmöisen ikään kuin rituaalisen pönkityksen tieteen asemalle, joka meistä tuntuu aika turhalta ja omituiselta. No tämän tieteen ja uskonnon suhteessa voi sanoa, että luterilaisissa maissa on ollut aika rauhanomainen rinnakkainolo. Suomessa vallitsee uskonnon vapaus, joka on myös oikeutta olla uskomatta. Ja tässä suhteessa voisi sanoa, että Suomessa ei varmaan nähdä uskontoa niin suurena uhkana tieteelle kuin joskus aikanaan tieteen historiassa. Toki meillä on aika militantteja ateisteja ja vapaa-ajattelijoita, mutta erityisesti Yhdysvalloissa edelleen käydään kiistaa muun muassa Darwinin kehitysopista ja uskonnon opetus siellä, kun se ei ole sallittua kouluissa, niin on painetta tunkea sitä uskontoa biologian tunneilla, ja silloin käydään kiistaa kreationismista ja intelligent design -teorioista, jotta ne saataisiin sinne kehitysopin rinnalle kouluihin. Mutta tässäkin on kehitystä tapahtumassa. Paavikin on jo hyväksynyt evoluutioteorian, ja tällä viikolla lehdissä kerrottiin, että Paavi hyväksyy nykyään myöskin kosmologien Big Bang-teorian. Eli maailma muuttuu. No, tieteen uhkana on historiassa nähty myöskin politiikka, erityisesti poliittisen totalitarismin järjestelmät, ja tästähän meillä on esimerkkejä Saksan kolmannessa valtakunnassa, jossa hylättiin juutalainen tiede, niin kuin sanottiin, Neuvostoliiton dogmaattinen marxismi vastusti vedoten joihinkin Marxin kirjoituksiin, vastusti sekä suhteellisuusteoriaa että kvanttiteoriaa. Lysenko edusti omaa erityistä lamarckilaista evoluutio-oppia Darwinin rinnalla. Siellä niin kuin politiikka sääteli tieteen sisältöjä ja propaganda voitti totuudenmukaisen tiedottamisen. No tässäkin suhteessa voi sanoa, että tällä hetkellä ehkä politiikka ei koeta sillä tavalla tieteen aseman uhkaajaksi. Toki meillä on tiedepolitiikkaa, joka ohjaa tutkimuksen rahoitusta, mutta demokratian oloissa se poliittinen toiminta kuitenkin turvaa tieteen kukoistusta, ja tärkeää on se, että tieteellinen tieto saadaan myöskin poliittisen päätöksenteon käytettäväksi. No sitten sellainen tekijä, joka
koettiin tieteen ja tiedon tärkeäksi uhaksi tuossa vielä 1900-luvun loppuvuosina, oli se, että tiede on yhä enemmän muuttunut taloudellisten intressien ohjaamaksi tuotantovoimaksi, ja silloin tuntui siltä, että tieteellinen tieto olisi pakenemassa tämmöisiin salaisiin tiedostoihin. Toisaalta oli liikeyritysten harjoittamaa tutkimus- ja kehittämistoimintaa, jota ei haluta liiketaloudellisista syistä tuoda julkisuuteen, ja toisaalta sotilaallista varustelua tukeva tutkimus, joka myöskin näistä militaarisista syistä on luokiteltu salaiseksi. Ja tämä salaisen tiedon idea on sellaisenaan yhteensopimaton tieteen julkisuusperiaatteen kanssa. No se, mikä tämän hetken trendi kuitenkin on, se, että kaikki tieto tulee saada avoimeksi. Avoin tiede on vahvemmassa kurssissa kuin koskaan, ja julkaisujen ja tutkimusaineistojen vapaa saatavuus on se yleinen periaate, jota tällä hetkellä noudatetaan. Eli tässäkin asetelmat ovat kääntyneet siihen päin, että itse asiassa tämä tiedon salaaminen tai salaisen tiedon synnyttäminen ei ole enää sillä tavalla ajankohtainen uhkakuva kuin se hiljattain oli. Mutta sen sijaan vähän paradoksaalisesti tiedon asemaa näyttää osaltaan uhkaavan se tiedon tulva, johon tässä edelliset puhujat ovat jo monta kertaa viitanneet. Jos otetaan ihan niin kuin oikea tieteellinen tieto, referoidut, vertaisarvioidut tieteelliset artikkelit, niitä ilmestyy vuodessa noin 2,5 miljoonaa. Noin 1% on suomalaisten kirjoittamia, ja tämä on niin valtava määrä hajanaista tietoa, että se on vaikeata ja mahdotonta hallita. Tuo tieto muodostaa niin valtavan meren, että sinne me hukumme, ja suurelle määrälle kirjoituksia kohtalona on se, että niihin ei viitata ja ne unohdetaan nopeasti. Tämän tiedon tulvan vastapainoksi me tarvitsemme monipuolisia tiedon synteesejä, tämmöisiä integraatiolähestymistapoja, erityisesti tieteiden välisyyttä ja sellaisia uusia teoreettisia tarkastelutapoja, jotka voivat koota tätä syntyvää tieteellistä uutta tietoa, joka hajautuu entistä enemmän erikoisaloihin, mutta sitten voidaan näissä uusissa tieteiden välisissä lähestymistavoissa tuoda uusien teorioiden piiriin. Ja toisaalta sitten kehitetään näitä tiedon louhinnan, data mining, menetelmiä, hakukoneita, ja mielenkiintoinen Suomessakin kehitelty järjestelmä on niin sanottu semanttinen verkko, semantic web, jossa tarkastellaan tieteen sisällöllisiä käsitteitä ja niiden välisiä kytkentöjä, ja tätä kautta pyritään hallitsemaan tätä tiedon tulvaa. No sitten kuitenkin ehkä kaikkein kohtalokkain asia tälle tiedon asemalle oman arvioni mukaan on se käännöskukkanen tai käännösvirhe, johon tässä jo keskustelussa viitattiin. Silloin kun Suomeen tuotiin uudet hyvin toimivat laskukoneet, eli computerit, eli sellaiset laitteet, jotka käsittelevät koodattuja aineistoja ja merkkejä, niin näille koneille keksittiin nimeksi tietokone, ja data, siis mikä tahansa digitaalisessa muodossa sähköisesti esiintyvä merkki, onkin käännetty tiedoksi. Ja oletetaan, että siis kaikki data on tietoa, ja kaikki datan automaattinen käsittely on tietojen käsittelyä. Tämä johti siis hyvin nopeasti siihen, että koko tiedon käsite inflatoitui
ja myöskin informaation käsite, joka on tärkeä 1900-luvun teoreettinen väline, niin myöskin informaatio ja tiedon välistä eroa ei suomen kielessä useinkaan tehdä. Ja kun Suomeen tuli 70-luvun lopussa tämä kansainvälinen keskustelu informaatioyhteiskunnasta ja tietoyhteiskunnasta, niin siinä näitä käsitteitä ei erotettu toisistaan. Data ja informaatio eivät sisällä näitä Platonin tiedon käsityksen totuus- ja perusteluehtoja, ja siten voi arvioida, näin itse tein kirjoituksessa Tiedon tulevaisuus 1986, se oli von Frichtin 70-vuotisjuhlakirja, ja sitten pienessä kirjassa Informaatio, tieto ja yhteiskunta vuonna 1989 esitin semmoisen arvion, että samaan aikaan kun tämä data ja informaatio, erilainen kohina, melu, musa, huhut, ennakkoluulot ja muut viestintävälineissä valtavasti kasvavat, niin aidon tiedon suhteellinen osuus pienenee, jos me tarkoitamme tiedolla nyt tätä hyvin perusteltuja tosia uskomuksia. Ja vaikka tieteellinen tieto sellaisenaankin, siis perusteltu tieteellinen tieto on räjähtämässä, niin silti tämä kaikki muun datan lisääntyminen on vielä paljon nopeampaa. No on ehkä jonkinlaista historian viekkautta, että kun 1989 esitin tämmöisen arvion, niin seuraavana vuonna CERNissä keksittiin World Wide Web ja syntyi internet sellaiseksi alustaksi, joka sisältää valtavan paljon dokumentoitua informaatiota, joka usein on myöskin totuuden mukaista. Ainakin totta siinä mielessä, että siellä kerrotaan, että se ja se henkilö on sanonut näin, tai sitten että jossakin dokumentissa lukee näin, tai jossakin lehdessä on kirjoitettu näin. Eli internet tarjoaa valtavia mahdollisuuksia kirjastoille, arkistoille, oppimiskeskuksille, yliopistoille. Siihen perustuu tämä tiedon ja aineistojen vapaan saatavuuden ohjelma, Open Access, mutta internetistä esiin kaivetulla tiedolla, jos se on tietoa, niin sillä ei kuitenkaan ole siinä näytetty, mikä on se perustelu, ja tässä suhteessa vastuu on siirtynyt suuressa määrin vastaanottajalle. Vastaanottajan tulee osata valita, jäsentää, tulkita, ymmärtää tätä informaatiota ja arvioida sen perusteluja ja relevanssia. Ja tässä näen sitten keskeisen haasteen sille, miten täytyy kasvattaa ihmisiä kriittiseen ajatteluun, viisaaseen harkintaan, ja hyvä yleissivistys on tässä avainasemassa. No niin, hyvät kuulijat, olen tässä tuonut esiin joitakin tämmöisiä tiedon tulevaisuuteen liittyviä sekä tieteen sisäisiä uhkia että ulkoisia uhkia, mutta loppupäätelmäni on kuitenkin optimistinen, mutta tiedon aseman turvaamiseksi tarvitaan sekä tieteen harjoittajia, tiedon etsijöitä ja löytäjiä ja tiedon tukijoita. Ja näillä sanoilla toivotan hyvää onnea 45 vuotta täyttävälle professori Liitolle. Kiitos.